Se oli ennen meidän luokalla, mä vihasin sitä. Ei silleen, mä yritin olla se kiva. Hei, mä olin kakkosessa. Mä olin niin kiva silleen, ai nyt miksei me lennetä? Miksei me lennetä? Ja siis vaan lähti. Ei se joskus sanonut. Nyt tulee joku kerran. Siis mä annan aika kaikki kiivutteessa. Se oli meidän opettajan lemppari. Meidän opettaja jotenkin tykkäsi. Meillä oli sellainen Joo, ja sit mä olin... Tää äänihän on se, että kun ne laskuportaat, ne laskeutuu. Erika kaksoisena. Saat sen piirroksessa. Mitä on cheerleading? Ja miksi me paljon uimaa? Varmaan jos täällä on ympäri vuoden joku 30 astetta, kyllä sitä pikkuisen tarvitsee. Miksi se yksi tämmönen kaupunki on tämmönen hajurako? Siis noi talot näyttää missään samalta. Samanlaista jotain ruskea katsoa sitä talot. Ihan samanlaista. Ja sit se menee sirpaa. Noi on taloja. Se menee siihen, tässä on jotain. Saatko meikä tässä joku ruoka? Riittää! Ja sen saa lasketa sitten aivan. On passiivinen mä. On.
Mikit korkeammalla kuin äsken. Oli oikeastaan kuusi. Joku vai spoilaa. Siinä nyt olla rauhassa. Eikö meillä vaan hyppää tekee 2 volttia? Joo, miksi vaan 2? Nyt sillä tällä. Mitä sillä tällä on 2? Varmaan kun ei me nyt voida laskea keskeltä ylääksi. Okei, joskus nää lentokentät on sairaan lämmössä. Siis oikeesti ei New Yorkissakaan keskellä tai siinä Times Square. No ei tietysti New York ei oo kerkeästi kaupunkia, se on niinku maa. Joo, New York on niinku kuitenkin kaupungissa kaupunkia. Maailman isoin kaupunki. Sit sanoin, et siellä on maatakin. No, jos vet kokkoon. Eli onks Niin siis niinku tiiäks maa, ja siinä myös meitä maalle. Niinku Pacific. Jos niinku ainakin farmi. Vähän niin. Siellä on paljon teltoja. Joo, lukekaa jo äitiä. Joo. Varmaan on anime. Siinä. Ei oo ihan niin. Olkaa sitten varovasti. Tässä on kun puhe. Äiti orestaa. Laita nyt se kiinni. Pitää orestaa sun käden. Vähän tätä mun kaveri 10 kertaa tämän esteen. Sitten se esti mut esteen. Nähdäänkö sen? Me voin seurata. Niin kiva. Vähän vajaamista. Wifi-yhteys. En mä otan koira. Ei kuka halus käyttää, voisin käyttää. Sofia, pidä kädestä. Ahaa, mulla vaan luksusen. Täällä ei oo. Justin. Täällä ei oo veki vai vii. Joo. Going to America. Amerima. Ainakin ihan varmaan lähdetään ne 2. Meillä on muilla näin. Ai vaan siellä. Onneksi me vaan voitais jäädä tänään. Miltä tuntuu, jos sä sait ilman turvavyötä ja sitten semmonen ilmakoppa ja sä niinku lentäisit? Missä ilmakohdassa tulee, jos se ilmanen ei siinä ole? Onhan ilmaa. Ei se nyt virallisesti ilmakoppa vaan sana, ei just ilmasana. Olisi pitänyt vaihtaa sitä, ei vaihtaa Varmaan se. Vatsalta naurain. Okei, ehkä me ländetään. En tiedä, mihin se tästä. Pitää laittaa sitten mun vanhemmille jotain viestiä.
oikeesti aloittaa puhutaan istumaan, niin mun teki mieli. Hey all, welcome to Dallas. Yay! Please seated and keep your safety belt fastened until our captain switches the signs off. And when opening an overhead locker, please be careful so that items don't fall out. You may now switch off the flight mode on your handheld device. And please note that smoking is not allowed outside the aircraft. On behalf of all of us at Finnair and the Western Alliance, it's been a pleasure having you on board today. Thank you and we hope to see you again soon. Ja oikein lämpimästi tervetuloa Dallasiin. Istuthan vielä paikallasi turvavyön kiinnitettynä, kunnes kapteeni sammuttaa turvavyömerkkivalon. Ja ole varovainen, kun avaat matkatavarahyllyn, ettei tavaroita putoa. Voit ottaa lentotilan pois päältä mobiililaitteistasi. Ja muistathan, että tupakointi on kielletty myös koneen ulkopuolella. Finnairin ja World Alliancen puolesta toivon, että viihdytte kanssamme tänään. Oikein paljon kiitos ja tervetuloa pian uudelleen. Oikeesti otetaan homeinen viltiin. Mä olin yksi joku siihen. Mä olin niin. Ai se on noloa, koska ei kukaan näe sitä. Ja se on aika cool. And we remind you that all passengers will have to clear customs at Dallas Fort Worth International Airport. And if you have a connecting flight, please collect your baggage and proceed through customs before checking in for your next flight. And please note that limitations on the quantity of liquids in your carry-on baggage apply at this airport. If you have purchased tax-free items containing liquids, you need to pack them in the baggage you are going to check in. Laita se kekuli jalkaan. Oikeesti. Kenen pöpöi tuossa nousit vaan? Joo. Sä näytät siltä, että vois joku niinku... Pystyis se hotellissa. Viime mulla on pelillä ja... Nää pulsataan. Oota paljon täällä? Saanko ottaa sen lentolentolla pois? Ei vielä. Eikö se nää menemään? Mä näyttää ihan suomalainen. Toi ruoho, eiks Amerikassa ruoho pitänyt olla punaista? En mä tiedä, muistin, jos sä käytit vaan pelkkää tai jos sä ei nosta mitään erikoista maksaa. Missä tää oli mun datapaketti? Tää on -7. Koska siis mobiilidata maksaa. Siis se on oma. Ei vaan siis sillä liittyy jos perheessä kannattaa pyytää silleen niin salassa. Hotellissa yleensä niinku oma. Niinku silleen oma ja se on yleensä oma. Ei kannata esim. Hirveästi katsoa mitään videoita niinku missään, jos ei ole mitään, koska se saattaa tulla sairaalaan. Eikä varsinkaan laittaa viestiä tai soittaa. Ja ei kannata soittaa puhelimella. Koska se on niinku, se vie paljon vähemmän tilaa. Ei jos vielä saunoissa ole. Tuntuu, että mun vanhemmat kämppäs siellä. Tämä edes kärkevä puhelin.
Se Buren oikeesti auttaa. Eikö tuolla näin moni silkaita? Minä! Onks tää päällä? Chilliä vähän. Oi vittu, tässä me löytyy. Mulla on tullut 4 semmoista ilmoitusta. Cabin crew, prepare for gate arrival. Justin. Tuli 4 ilmoitusta, että kukaan se liikkuu aina. Oi vittu, että ne on löytänyt. Mikä on aina? Aina. Vittu, että ne on löytänyt. Sulla on näin. Joo, no anteeksi, kun mä laitan mulle. Onko mulla on nyt joku random? Niin. Ei siellä on spämmi. Ja hän niinku päällä. Mä olen tohtunut tässä on 2 minuuttia. Vuoden lapsella. Ei ne voi sanoa. Ei ole lapsella. Jos ei voi sanoa. Sanot me sanoa. Muuni parempaa suomea.